paska. No voi helvetti! Tuun paskaa! Lataa se final roundi sinne lippasen, tungi se Efridetti perseessä ja vielä liipasimesta saatanan Onneksi. pelle. No voi saatana! Vittu kun on saatana. Vittu! Mursu paska. Mursu paska. Ei vittu! No vittu! Vittu mitä vittua? No voi persereikä. Vittu! Haista vittu, miksi kaikilla on vittu nuo ja mulla saatana. Paskala jää. Vittu! Osta netti. Vittu neekeri. Perse. Vittu. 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 Perse. Perse. Vittu. Homo. Voi juma vitulauta. Mitä vittu? Vittu. Mitä vittua? Ei vittu. Tuu mikä saatanan lakifestari. Rukkaa mitä. Voi. Voi. Kattokaa ja naurakaa vittu, tuo oli ehkä maailman paskin vittu Novapommi ikinä. No, se shockwave meni läpi susta ja mä löin sua 3 kertaa, miksi sä kuole? No niin ja joo. Ei jumalauta. Ei jumalauta. Kilppati Arte. Ei jumalauta. Vittu kuollaan melamaurille niinku mikäkin saatanan tonttu. Mitä? Ei vittu, vittu vielä tuli toinenkin vittu. Vittu ei! Vittu että meni saatana. Mitä helvettiä? Ei vittu. Haistakaa paska. Haistakaa paska. Pätki tuo mikki, nyt mä kuulin, että haistakaa paska. Niin tuli jo. Jee, Harry Potter, jee. Mitä hajosin muuten keskellä yötä niin pahasti. No joo, haista sinä mursu paska.